No niin, tässä olisi tämmönen Hengwangin pienkaivin kone ja koneen tyyppikilvestä. Otetaan pikkuinen kuva ensin. Siinä on mallimerkinnät ja ynnä muut. Kone on todellakin helmikuussa 2025 tehty, joten puhutaan uudesta koneesta. Ja otetaan tässä tämmönen pieni nopea kierros. Koneessa kumitelat. Kaikki liikkeet on hyvinkin tehokkaita. Koneen kokoon nähden, niin koneessahan voimaa kuin pienessä kylässä. Lisähydrauliikka tulee ja on mahdollista vähän sitten laittaa oman maun mukaan, jos haluaa lisähydrauliikkaa hyödyntää. Mutta ei mitään. Siinä on päävirtakytkimet, hydraulitankki, käsikaasu ja käynnistys. Ja pistetään pikkusen käsikaasua päälle. Kokeillaan käyntiin. Ja siitä se hörähti käymään ja liikkeitä on tietenkin vähän huono näyttää tässä, mutta normaalit liikkeet. Oikein puolella mennyt vipu ylös, niin kauha nousee. Ja eteen kauha laskee. Kauhan liikkeet, kuten muissakin EU-maissa, niin toimii näin. Ja kun mennään toiseen puoleen, niin pyörintäliikkeet tietenkin näin ja näin. Ja kun vedetään tänne päin, niin puomi tulee tietenkin sisäänpäin. Ja ulospäin, niin puomi menee ulospäin. Noin. Täällä on ajo, eli molemmille teloille omansa. Siinä on takalaitaa ja siinä on lisähydrauliikkaa. Ja tosissaan niin tuolta kun ruvetaan kattoo, niin koneella on pelkästään koeajo tehty ja puhutaan niin sanotusti uudesta koneesta. Ja tosissaan ja noin ja päävirta pois. Homma on puenut. Ja tosiaan katossa tähän on olemassa, mutta kuljetuksen takia, säilytyksen takia en ole sitä vielä laittanut, mutta halutessa laitetaan paikalle. Kiitos. Moi.